Miksi kuluttaisit arvokasta työ- tai vapaa-aikaasi kaihdinten asentamisen, kun voit jättää sen ripeiden ammattilaisten käsiin? IT Forström tarjoaa monipuolista kaihdinpalvelua vaativimpiinkin kohteisiin pääkaupunkiseudulla sekä sopimuksen mukaan laajemmalti Uudenmaan alueella. Toimimme avaimet käteen -periaatteella. Saat meiltä kaihdin- ja verhokiskoasennukset, suunnittelu- ja mittaustyöt sekä tarvittaessa toiveittesi mukaiset kaihtimet ja kiskot. Selekaihtimien lisäksi hoidamme tukevasti paikalleen rullakaihtimet, puuselekaihtimet, verhokiskot ja verhotangot. Asiakaskuntamme koostuu pääasiassa kaihdin- ja sisustusliikkeistä, joille tarjoamme luotettavaa sekä ripeää asennuspalvelua alihankintana. Palvelemme toki mielellämme myös yrityksiä sekä yksityisasiakkaita suoraan. Anna ammattilaisen auttaa verhot ja kiskot oikealle paikalleen. Ota yhteyttä soittamalla numeroon 040 510 6400 tai pyydä tarjous sähköpostitse. Meiltä homma hoituu käden käänteessä. Odotamme yhteydenottoasi.